Hei kaikille, mä olen Arkkitehtilehden päätoimittaja Mika Savela. Lehteä tehdään melko normaalisti näin poikkeusoloissakin, mutta kyllä meilläkin tämä tilanne on näkynyt siinä, että et siinä missä me normaalisti toimituksen kesken istumme saman pöydän ääressä ja pallottelemme ideoita ja sisältöjä ja kommentoimme tekstejä hyvin niin kuin tavallaan semmoisessa kiinteässä yhteydessä, niin siinä tietenkin on sitten jouduttu kehittämään erilaisia uusia toimintatapoja. Osa on varmasti ihan käytännöllisiä jälkikäteenkin. Toisaalta sitten voidaan ajatella, että Arkkitehtilehti on aina ilmestynyt huolimatta niistä ympäröivistä olosuhteista. Ja ihan siinä mielessä miettii jotain sota-aikaa tai vaikka 90-luvun lamaa, niin aina se lehti on ilmestynyt ja näin me aiomme tehdä tässäkin tilanteessa. Moi, mä oon Essi Oikarinen, Arkkitehtilehden toimitussihteeri. Tää poikkeusaika on toki vaikuttanut meidän toimituksen sisäisiin työtapoihin jonkun verran, mutta samalla me ei tietenkään tehdä näitä numeroita keskenämme, vaan yleensä jokaisessa numerossa on mukana noin 10 kirjoittajaa, kääntäjää, esiteltävien kohteiden suunnittelijoita, valokuvaajia, joilla on tähänkin mennessä oltu aina tietyllä tavalla yhteydessä etänä. Sillä tavalla tämä on toki vaikuttanut tekemiseen ja ehkä osin sisältöihinkin, että esimerkiksi esiteltävissä kohteissa ei ole päässyt käymään, näyttelyissä ei ole voinut vierailla, haastateltavia ei ole voinut tavata kasvokkain. Ja se saa tietenkin laajemmassa mittakaavassa pohtimaan myös sitä, että miten se mahdollisesti voi vaikuttaa arkkitehtuurista kirjoittamiseen ja puhumisen kulttuuriin, jos tulevaisuudessa yhä harvemmalla on mahdollisuus matkustaa ja esimerkiksi käydä erilaisissa arkkitehtuurikohteissa Suomessa ja ulkomailla. No näiden viime viikkojen aikana niin kotimaasta kuin kansainvälisestikin ihan selvästi sellaista keskustelua on käyty, jossa näkyy yleinen huoli varmasti tulevaisuudesta ja rakennusalan näkymistä taloudesta, joka sitten tietenkin vaikuttaa hyvin voimakkaasti myös arkkitehtuurialaan, mutta sitten toisaalta ehkä tässä on myös tämmöinen pieni keskustelutauko, jossa on alettu myös miettiä jotenkin alan merkitystä, sen roolia, paikkaa yhteiskunnassa, jotenkin siinä, että mitä me todella etsimme tänä päivänä, minkälaista hyvinvointia halutaan luoda. Ja jotenkin voidaan myös ajatella, että semmoisia arkkitehtuurin perusperiaatteita mietitään tällä hetkellä uudelleen. Ehkä tässä ajassa on vähän ainakin mahdollista enemmän kuluttaa erilaisia sisältöjä, lukea, katsoa erilaisia nettisisältöjä vaikka arkkitehtuurinkin liittyen. Ja tällaisia monet organisaatiot, instituutiot, esim. Museot on alkaneetkin järjestää, ja myös Safan tapahtumissa nämä etäosallistumismahdollisuudet näkyy. No, lähitulevaisuudessa ja varmasti pidemmälläkin tulevaisuudessa on melko selvää, että nämä koronakriisin vaikutukset ja toisaalta niin kuin arkkitehtuurialaan, meidän työhön, meidän arkeen ja sitten ehkä nämä laajemmat keskustelut yhteiskunnasta tai vaikka hyvinvoinnista, niin kyllä ne varmasti jatkuu. Ja siinä riittää pitkälti analysoitavaa, pohdittavaa, keskusteltavaa. Ja Arkkitehtilehtikin aivan varmasti palailee näihin aiheisiin, kun näitä kokemuksia karttuu. Ja meidän ikään kuin toivottavasti arkkitehtikunta tavallaan niin kuin haluaa myös jakaa näitä ajatuksiaan. Tällaiset ajat ja kriisit on aina myös mahdollisuuksia nimenomaan sitten aloittaa uusia projekteja, kehityksiä, keskusteluja ja toivottavasti näemme myös semmoista kehitystä juuri tämmöisenä tapahtumien ja ajan ikään kuin maininkina. Arkkitehtilehden seuraava numero ilmestyy nyt kesäkuun ekalla viikolla. Teemana on käsityö ja numerossa on ehkä normaalia enemmän esillä erilaisia projekteja, muun muassa pientaloja ja saunoja. Ja sisältö löytyy normaalin tapaan sekä printistä että verkosta.